Tervehdys kaikille! Mä oon Syrjäläisen Tuija, mä oon Etelä-Savon Koulutus Oyn uusi puheenjohtaja ja ajattelin tässä videolla vähän kertoa enemmän itsestäni ja omasta taustastani. Oon täältä alueelta itsekin kotoisin ja oon semmoinen paluumuuttaja takaisin tänne kotikonnuille. Ja itse asiassa tällä rakennuksella on mulle itselleenkin tosi tärkeä merkitys, koska oon aloittanut oman opintopolkuni peruskoulun jälkeen täältä, kun opiskelin täällä kaksoistutkinnon. Ja lähdin sen jälkeen tuonne Seinäjoen ammattikorkeakouluun ja siellä opiskelin sosionomiksi ja sitten sieltä Itä-Suomen yliopistoon, josta on valmistunut yhteiskuntatieteiden maisteriksi. Työhistoria mulla on sosiaali- ja terveysalalta ja erityisesti tuolta lastensuojelupuolelta ja lasten ja nuorten parissa toimimisesta. Ja tällä hetkellä työskentelen sosiaalityöntekijänä Eloisalla lapsiperhepalveluissa. Ja olenkin työni kautta nähnyt, miten valtava merkitys koulutuksella on nuorten ihmisten elämään ja tulevaisuuteen. Ja koulutukseen liittyvät asiat on mulle just tosi tärkeitä ja merkityksellisiä. Toimin myös Mikkelin kaupunginvaltuutettuna ensimmäistä kautta ja ajattelen, että Etelä-Savon Oyn puheenjohtajana haluan pitää erityisesti ammatillisen koulutuksen tärkeyttä ja merkitystä yllä Mikkelin kaupungille ja koko meidän alueelle. Se on iso vetovoima ja elinvoimatekijä tälle meidän alueelle. Mulle tärkeitä arvoja on sellainen yhdessä tekeminen ja reiluus, että ketään ei jätetä porukasta pois. Ja haluan, että jokainen opiskelija voi rakentaa semmoisen omanlaisen koulutuspolun joko työelämään tai jatko-opiskeluihin. Että jokaisesta opiskelijasta pidetään hyvää huolta ja ketään ei jätetä. Olen tyyppinä sellainen helposti lähestyttävä ja asioihin tarttuva ja utelias ja ajattelen, että niistä on myös tässä tehtävässä hyötyä, kun lähden tällaiseen uuteen tehtävään Etelä-Savon Koulutus Oyn puheenjohtajana. Ja toivon, että tässä kauden aikana tulee paljon erilaisia mielenkiintoisia kohtaamisia ja keskusteluita. Niitä odotan tosi innolla ja toivotan opiskelijoille oikein kovasti opiskeluintoa ja kaikille oikein hyvää alkanutta syksyä. Nähdään ja moikkaillaan. Moi!